Siitä lähtien, kun ihmiset ensimmäisen kerran kesyttivät tulen, on kulunut satoja vuosia. 3000 vuotta tulen hallinnan historiaa on antanut meille korvaamattoman kokemuksen. Tyylikäs muotoilu ja estetiikka heijastavat konseptia. Tarkka lämpötilan ja ilmavirran säätö. Kaukaisen spektrin infrapunasäteily tunkeutuu syvälle ihoon ja parantaa verenkiertoa. Vahva negatiivisten ionien virtaus luo välittömästi immuunisuojan. Gyromagneettinen energia normalisoi solujen aineenvaihduntaa, aktivoi soluja ja hidastaa ikääntymisprosesseja. Sterohertsisuuttimen käytön yhteydessä syntyy terahertsiaaltoja, jotka ovat lähellä ihmisen solujen resonanssitaajuutta. Ne vaikuttavat syvälle kehon kudoksiin, neutraloivat tehokkaasti vapaita radikaaleja ja edistävät ikääntyneiden tai vaurioituneiden solujen palautumista ja nuorentumista. Ainutlaatuinen eteeristen öljyjen käyttöjärjestelmä edistää niiden syvää imeytymistä, auttaen näin rentouttamaan kehoa ja parantamaan unen laatua. Aitoa aromaterapiaa 15 minuutin ajan. Uuden solujen aktivaattorin turvallisuus on vahvistettu CE- ja RoChes-sertifikaateilla. Innovatiivinen itsepuhdistustoiminto suojaa laitetta ja takaa sen luotettavan toiminnan pitkään. Tämä on todellinen vallankumous solujen terveen palautumisen alalla. Solujen aktivaattori Pro, terveyden palauttaminen ja energiaa solutasolla.